Julle, muutama viikko nyt jokeripelaajan täällä Helsingissä. Miten on sopeutuminen sujunut uuteen pukukoppiin, uuteen joukkueeseen? Hyvin on kyllä mennyt. Tietenkin osan kanssa oltiin jo tuttuja ennestään niin noiden suomalaisten maajoukkojen kautta. Ja sitten muuten uusia jätkiä. Kyllä on helppo ollut ja mukava ollut tullut. Koppilin aivan loistavia äijä. Kyllä mä tosi hauska ja helppo tulla sisään, niin kuin mun mielestä hyvässä joukkueessa kuuluukin olla. Mutta aivan loistava fiilis ja kyllä tässä innolla odotetaan, että päästä tosi touhuihin. Tässä on nyt muutama viikko treenattu, moni on kehunut hyvä tempo jäällä. Miten sä oot itse kokenut? No joo, ihan samaa mieltä, että on ollut kovaa ollaan menty, niin kuin, että vaikuttaa, että kaikki on niin kuin fyysisesti hyvässä kunnossa, että sen puolesta niin kuin vaikuttaa hyvältä. Todella hyvä, että niin kuin fokus on ollut koko ajan niin kuin asioissa ja on niin kuin tosi laadukkaasti harjoiteltu ja mun mielestä meillä on hyvä joukkue kasassa. Ja... Mielestäni on ollut hyvä fiilis treenissä koko ajan, että hyvä kilpailu ja pelien muodossa aina loppuu ja kovaa ollaan menty ja on kyllä tosi paljon nauttinut olostani toistaiseksi. Nyt kun näitä harjoituspelejä aika vähän, niin se on tärkeää, että tulee hyvä vaste tuolta reeneistä, niin ollaan valmiina sitten, kun kausi alkaa. Mutta tosi innolla odotan myös näitä treenipelejä nyt. On se totta kai hieno päästä pelaamaan, se pelirytmi on kuitenkin erilainen mitä harjoituksissa, mutta hyvää pohjaa ollaan kyllä reeneistä saatu. Millaiset on odotukset nyt, kun lähdetään ensimmäiseen matseihin ja heti tämmöiset back-to-back-pelit? No tietenkin se, että pelaajat tietää, että mitä me odotetaan meidän yhteistyöltä ja pelaamiselta ja se, että kyllä meidän pitää näyttää heti, millainen joukkue me halutaan olla. Että en mä niin kuin halua semmoista niin kuin harjoituspeliasennetta nähdä kellään, että nämä on harjoituspelejä ja muuta. Ja oikeastaan niin kuin ollaan äärimmäisen kiitollisia liigajoukkueille, että ne pelaa meitä vastaan ja saadaan vihdoinkin niin kuin pelejä, koska yleensä pelataan ruotsalaisia ja venäläisiä vastaan. Niin vastus ei anna senttiäkään periksi ja se lähtötilanne on erittäin hyvä myös meille. Mitkä on sulle niitä tärkeitä juttuja, semmoisia merkkejä, mitä sä haluat nähdä omassa pelissä, että homma on tavallaan nyt kohdilla? No joo, kyllä tietty se pelikunto tulee pelaamalla, että kun kolme pitkää erää ja sitten joka vaihto mennään täysillä tietysti, niin se on kuitenkin vähän erilaista sit aina mitä harjoituksissa. Ja tietty kova fyysinen kuora myös oheisista tullut nyt, mutta kyllä se on, että pääsee siihen peli sisällä hyvin alkuun ja saa niitä omia vahvuuksia näkymään, niin se on oikeastaan se tärkein varmasti nyt. No varmaan se on ihan se yleinen fyysinen jaksaminen, niin että totta kai nämä ekat treenipelit tai mitkä vaan pelit, niin ne aina hapottaa vähän enemmän kuin normaalisti, mutta kun ne vaan jaksaa puskea läpi, niin alkaa se pelikuntokin siitä nousee koko ajan. Ja sitten tietysti se, että joukkueena hitsaudutaan hyvin yhteen tuossa noin, että se on tärkeää, että löytyy sitä kemia pakkiparia ja kenttien väliä ja koko joukkueella myös. Millaiset odotukset sulla on nyt seuraavilla kahdelle päivällä? No ei mitään, päästään nyt joukkueen kanssa aika kertaa reissuun, vähän päästään hitsaamaan ja vielä paremmin tutustuun toisiin, ja sitten ne pelit, että saadaan hyviä meitä palvelevia suorituksia siellä, niin ollaan lähempänä sitä sarjaa vasta niin hyvässä iskussa. Varmaan suurin osa pelaajista pelaa molemmat pelit, se on kova testi heti alkuun. No se on totta, back-to-back-pelit kun tulee, niin se on rasitukselta varmasti kova, ja sitten myös semmoinen henkinen valmius siihen, että pystyy kaksi hyvää peliä pelaamaan putkeen, niin mutta tosiaan niin pitkä kesä tässä ja muutenkin odotettu näitä pelejä, että kyllä tosi innolla ja varmasti sytyttää heti ne ekat valmistavatkin ottelut tosi paljon. Eletään poikkeusaikoja, mutta hienosti on tulossa jokerifaneja paikalle Imatralle, se on varmasti myös hienoa. No onhan se mahtavaa, että kuitenkin tässä on 4-5 kuukautta odotettu, kun viime kausi loppui kuin seinään ja kliimaksia ei näkemättä ja sen olisi toivonut meidän faneille, että mutta se oli mitä se oli ja kyllä me halutaan myös heille näyttää, että millainen joukkue meillä on kasassa ja hienoa, että he on tukena ja lähtee sinne asti kattoon, niin siitä on varmasti iso apu myös meille.